Moikka. Noissa ilmoituksissa on nyt YouTuben puolella jotakin pieniä ongelmia. Elikkä menkää minun kanavalleni Yhteisövälilehdelle, varsinkin jos olette kanavan jäseniä, niin menkää katsomaan sieltä. Teillä on todennäköisesti katsomatonta materiaalia siellä. Esimerkiksi eiliseltä päivältä todennäköisestikään ei ole tullut ilmoitusta teille ollenkaan eilen julkaisemastani jäsenvideosta. Se on moro. Ja kiitoksia ja hyvää sunnuntai jatkoa. Moi moi!